Tervetuloa Kainuun korpielämään. Niin me ollaan Leenan kanssa täällä Kajaanin joella. Ollaan kahtomassa niin tässä voimalaitoksen luona. Ihailemassa, mutta ei aurinkokaan ei paista. Tuossa on lussitupa. Ja tuullohan tuo kylmästi. Leeno tässä jututa ja ajattelitte vähän jotain muuta paikkaa. Taas on Leenalta tukalla, että jäänytpä sinne päin kahtumaan. Joo, eikö on hieno tukka. Kyllä ne laitteilla on hyvästi. Pistä nyt lakki päin. Nyt herkuttelut on söi siellä Arvolassa, niin herkuttelua sitten on tuolla on meillä herkkujakki syyvä sitten. Saatko sä sitä lakki? Eiköhän se siinä nyt oo. Onko kylyy? Ei oo. No mitä sulle muuta kuuluu? No eipä tässä ihminen. Oliko mukava lähteä vähän ajelemaan? No oli. Eikä tapa... Kun aurinko ois paikka. Eikä tarvinnut töissä istua. Niin mitä? Eikä tarvinnut töissä istua koko ajan. Niin, niin, totta. No ota tuon miki tuohon. Miten se rutissa? Onhan se vähän mukava välillä käy vaihtelu. Koko ajan ei töitä tarvitse tehdä. Käet on kippeitä. Käetkö on kippeitä? Jaa. No, mikä se niihin kippeetti nyt? Se tuntuu olevan aika ärhäkkäällä päällä. Niin mitä? Ärhäkkäällä päällä tuntuu olevan. Jaa. Pitääkö sä volttaria panna sitten se varmaan pitää laajentaa. Sitten meillä on Arvolassa siellä on herkkuja monenlaisia sitten. Saahan siellä syöpötellä sitten. Vaan mennään. Viinirypäleitä toi. Vanelmia. Niin mitä? Vanelmia. Vanelmia on kanssa. Ja... Tuoretta kurkkua. No niin. Totta. Mitä sille muuta kuuluu? No ihan hyvä, en mitään. Joo. Hätä ei mitään. Niin. Lähdettiin tosiaan lönkyttelemään. Minä otan pikkusen tästä. Otan tätä vielä sieltä. Tätä Kajaanin kaupunkia. Niin ollaan tässä joen varrella. Otan pikku välläyksen tästä. Jäätte, että missä me on. Tää aurinko puuttuu, mutta muuten on komea ilmi. Tiellä me ole. Tuo on tuo lussitupa, niin aika komia. Niin, tuo linnan raunihan se tossa kölöttää. Joo, tämmöstä me nyt tänä päivänä suunniteltiin tehtiin tämä juttu nyt täällä luonnossa, mutta ei se oikein, kun on aika kylmä ilma. Mutta minäpä menenkin tuonne toiselle puolelle ja pannaan ovi kiinni, niin ei kylmäkään. Noin, mennään tuonne ratin puolelle. Vähän aikaa saadaan sitten jutella siinä. No niin. Ups. Ei saa tätä mitenkään telineessä. Ollaan tässä. Eikö se sen kuminauha? Oliko se kuminauha? Mitä? Pistät sä sitten tuohon rippaan. Niin mihin kuminauha? Tähän. Niin. Ei tässä. Ei meillä kaupotessa ole aikaa. Kun vähän aikaa keskustellaan. Kesällähän tämä on kommoja tätä katella, eikö ookin? No on. Me on aina käyty kuvailemassa täällä. Täällä.
tässä pitkään ottaa, että tuo vesivallo pois. Mistä? Tuosta kanavasta. Niin, totta. Joskus ne tyhjentää tuon kanavan. Mitä eikö sinä? Ne viime vuonna tyhjentää? Mitä sinä etit? Ne on minun sorminkaan. Repaalleethan nuo näkyy ole. Ajateltiin, että nyt tehdään tämmönen vähän eri paikasta, niin ei aina tule sitä siltä saman pöydän äärestä. Niin tuota. Oletko sä kahtonut sitä sänkyä, kun minä olen ruvapannut sen? Oo, minä kahtonut aina. Onko se oikein? Oo. On. Villatetaan vielä tuolta varovasti kienellään, mitä kienellään. Tuonne katsotaan nyt tältä kantilta tätä. Ja mitä meille näkyy tieltä. Tieltä tänne aho. Aho, totta. Oletko sä huonosti nukkunut? Ei tuon kulttuurikko. Eikö? Jaa. Mikä se aisti sitten? Se aina on semmoista, että ei se aina nukuta. Tää on sulla kyllä komiasti tukka lahetettu. Pitää ostaa muutama niitä. Pitää ostaa, kun vaan nyt pitää kysyä, että minkälaisia. No kyllä minä sen tiedän. Mutta tota on se, se tyttö on kyllä hieno tyttö, kun se osaa noin nätisti lahetta. Nuori nainen. Se tykkää laitella ne. Kyllä ne hyvin hoettavat siellä. Joo, tämmöstä. Täällä on nyt täällä meillä nyt täällä Leenan kanssa. Katellaan tosiaan Kajaanin joukkeen tässä. Tuolla olisi mukava tietysti, kun olisi joutseni ja sorsia, mutta kun se autolla ei päästä. Ja pyörätuulillakin on nyt vaikea kulukki. On tuota vielä jäätä. Ja lunta siellä. Niin mitä? Lunta. Niin, lunta ja jäätä. Joo, mepä lopetellaan täältä Kajaanin joen varrelta, että ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa kaikille. Ja kiitoksia kortteista. Ja minä Leenalle esittelin korttia ja tuolla Arvolassa ja sitten esittelin senkin taulu. Ja sanoo hieno ole. Joo, ei muuta kuin sano sinäkin. Hei, heippa. Hei. Joo, täältä tosiaan joen varrelta. Hei, hei. Hei, hei.